Toivottavasti ollaan kaikki hyvin ravittuina jatkamassa ohjelmaa. Tuo aamu oli todella semmoinen, sillä hyvin innostava. Ja jos ajattelee täältä meidän Lape-tuumailijoiden näkökulmasta, kun tavallaan pitkään tehtiin sitä tuumailutyötä, niin ihan tuntuu, että tavallaan tulee semmoinen ilon kyyneen silmään, että hyvänen aika, että asiathan etenee juuri sillä tavalla, kun ollaan kaavailtiin ja ajateltiin, ja toisaalta saadaan niin kuin todella hyvää niin kuin uusiakin näkökulmia, ideoita, kehityksen näkymiä, että ollaan kyllä tosi tyytyväisiä tästä aamun annista. Ehkä semmoinen yksi tämän tekeminen huumoripitoinenkin kommentti, että yksi näkökulma, johon mä haluaisin sanoa pienen täydennyksen, se koskee niitä keppihevosten SM-kisoja. Minä olen nimittäin ollut niissä. Ja aion mennä toisenkin kerran nyt vapualla. Että tämä tavallaan oli kyllä myös niin kuin mulle oppi, että hetkinen, että näin eri tavalla asioita voi todella lähestyä. Että mä ajattelin taas, että vaikka jääkiekon SM-kisat on mulle hyvin merkityksetön tapahtuma. Mitä? Katsotaan. Mutta tosiaan sehän on tyttöjen hyvin tämmöinen intensiivinen kuntoilua ja käsityötä yhdistävä harrastus. Et siinä voi olla vähän tämmöistä nyt tätä sukupuolinäkökulmaakin mukaan, mutta ei mitään, ihan huumorilla. Mutta jatketaan. Miten palvelukokonaisuudet uudistuvat syksyn työpajojen tuotoksista eväitä jatkoon? Kuinka käsi ylös, ketkä teistä oli mukana syksyllä työpajaprosesseissa, jossa oli matalan kynnyksen palveluita ja erityispalveluita, lähdettiin syventämään sitä näkemystä. Hyvä. Mitä oikeastaan tämä tehdä ja minkälaisia palvelukokonaisuuksia muodostaa. Ja nyt Marjatta Kekkonen, erityisasiantuntija ja ylilääkäri Markki Hietanen-Peltola THL, sitä kertoo matalan kynnyksen työpajan ydintuloksia, ja sitten kehittymispäällikkö Päivi Petrelius ja vieraileva tutkija Mia Tapiola ja Minna Kallio Osallisuuden aika ry:stä sitten vaativien ja erityispalvelujen työpajoista. Eli annan teille nyt tämän näyttämön, että olkaa hyvät. Floor is yours. No niin, hyvää iltapäivää. Mä olen Marjatta Kekkonen ja tosiaan työskentelen Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksessa lapset, nuoret, perheet yksikössä ja olen ollut mukana tässä LAPE-ohjelmassa erityisesti tässä matalan kynnyksen kehittämis- tai palvelukokonaisuusosiossa, ja tässä on kollega. Joo, mä olen Marke Hietanen-Peltola ja mä olen ollut mukana valmistelemassa sitä varhaiskasvatuskoulu- ja oppilaitos lasten ja nuorten hyvinvoinnin tukena sitä projektisuunnitelmaa ja näissä syksyn pajoissa. Ja me kerrotaan nyt lyhyesti tosiaan tästä työpajaprosessista, joka toteutettiin nyt menneenä syksynä. Osa teistä on ollut siinä mukana tai joissakin näissä työpajoissa, ehkä katsonut tosiaan näitä jälkikäteen näitä videotallenteita puheenvuoroista tai materiaaleja. Meillä oli 5 työpajaa ja me kerrotaan nyt erityisesti 4 ensimmäistä, jotka oli tämmöisiä myös niin kuin yhteistä työskentelyä sisältäviä. Ja me puhutaan tässä Marken kanssa nyt niin, että me nostetaan tavallaan nyt esille ikään kuin yhtäältä tähän perhekeskustoimintamalliin, jonka vastuuhenkilö, mä kehittämisen vastuuhenkilö olen tuolla THL:ssä, perhekeskustoimintamalliin liittyviä asioita tai jotenkin näissä työpajoissa nostettuja ja kehitettyjä asioita. Ja sitten Marke puhuu tästä kouluvarhaiskasvatus lapsen ja nuoren ja opiskeluhuolto lapsen ja nuoren tukena niin kuin näkökulmasta.
Eli intensiivinen syksyn työskentely on takana ja mä haluan kiittää kaikkia siihen osallistuneita. Meillä oli tosiaan 5 kokonaista päivää ja paljon myös sitten etäosallistujia. Ja hyvin mielenkiintoista oli ja paljon tuli eväitä sekä meille että teille. Joo, tämä meidän ensimmäinen päivä käynnistyi tosiaan tästä palvelujen kokonaisuuden niin kuin näkökulmasta. Ja me tosiaan työskenneltiin erikseen sitten tämän perhekeskustoimintamallin ja sitten toisaalta tämän varhaiskasvatuskoulukokonaisuuden kanssa. Ja tämä työpaja oli sillä tavalla tosi antoisa ja jotenkin tärkeän oloinen, että mä näytän tämän ehkä teille jo hyvinkin tutun kuvan tästä perhekeskuksesta, niin tämän ympärillä käytiin ikään kuin sitä keskustelua, että ensinnäkin ollaan ikään kuin sillä tavalla tässä ohjelmassa ja tässä mallinnuksessa tai tämän palvelukokonaisuuden rakentamisessa niin kuin uuden, oikeasti aidosti uuden kynnyksellä, että ensimmäistä kertaa kansallisesti on linjattu ja myöskin aika vahvasti niin kuin visualisoitu tämä perhekeskuksen ehkä semmoinen niin kuin perusrakenne. Ja kun tämä kehittämistyö nyt ohjataan maakuntarakenteeseen, niin se niin kuin väistämättä tarkoittaa myös sitä, että tässä puhutaan tosiaan verkostomaisesta perhekeskusrakenteesta, mutta myös siitä maakunnissa joudutaan ratkomaan ja ikään kuin pohtimaan sitä, mikä osa perhekeskustoiminnasta koordinoidaan, ehkä myöskin niin kuin kootaan maakunnallisiksi palveluiksi, ja mitkä palvelut ovat sitten lähellä siellä perheitä ja lapsia kunnissa. Mä sanon tästä lähipalveluperiaatteesta, joka itse asiassa nousi yhdeksi tärkeäksi niin kuin näkökulmaksi juuri tätä verkostomaista kehittämistä ajatellen. Eli meillä on ollut ehkä tähän asti niin kuin itsestäänselvää ja ehkä kaikkein tärkein niin kuin periaate, että se on tämä fyysinen saavutettavuus, joka määrittää näitä perhekeskuspalveluita. Mutta tässä työpajassa nousi tosiaan hyvin vahvasti esille myös sellaiset saavutettavuuden elementit, lähipalvelujen ikään kuin näkökulmat, että se pitää olla psykososiaalisesti niin kuin ikään kuin saavutettavaa, se pitää olla ei-leimaavaa, mahdollistaa erilaisille perheille, monenmuotoisille perheille näiden palveluiden käytön. Ja tämä leimaamattomuus ja ehkä jopa niin kuin tavallaan tämä kynnyksettömyys, josta puhutaan, että kun me puhutaan matalan kynnyksen, niin ehkä tässä työpajoissa ihmiset toi esiin tämän leimaamattomuuden ja kynnyksettömyyden. Lähipalveluun kuuluu tämä kotiin saatavat lähipalvelut, kotiin vietävät, tämä verkostomaisuus, eli nämä erityispalvelut tuodaan lähelle sinne peruspalveluja, niin kuin näissä aamun puheenvuoroissa jo hyvin mallinnettiin. Digitaalisuus ja liikkuvat, fyysisesti liikkuvat palvelut, palvelupussit, perhepussit ja niin edelleen, tämän tyyppisiä asioita nosti. Eli tämä lähipalvelun käsitteen niin kuin monipuolinen ymmärtäminen ja monimuotoisten palvelukäytäntöjen käyttöönotto. Varhaiskasvatus, koulu ja oppilaitos -teemasta keskusteltiin ensimmäisessä työpajapäivässä yhteisöllisen opiskeluhuollon ja tämmöisen yhteisöllisen hyvinvointityön näkökulmista. Ja jotenkin mä ajattelen, että tämä yhteisöllinen työ on tämän palvelukokonaisuuden se ydin ja se tärkein toimintamalli. Ja tosi ilolla kuuntelin sitä Heinolan esitystä äsken, että siinä oli jotenkin se oivallus tapahtunut, että mitä mahdollisuuksia koululla voi olla ja oppilaitoksilla. Tämä on hyvin erilainen kehittämisympäristö kuin nyt esimerkiksi tämä perhekeskus. Koululla ja oppilaitoksilla on rakenteita, on historiaa, on lainsäädäntöä, toimintamalleja, mutta paljon on silti kehitettävää. Kaikki ei vielä ihan mene niin kuin säädöksetkään ohjaa, ja ehkä semmoinen siinä toimintakulttuurissa on paljon kehitettävää.
jopa niin, että kun meillä oli se kouluosion työpaja, niin sielläkin aina vähän väliin me jouduttiin palauttamaan se keskustelu siihen yhteisölliseen työhön. Me aina aloitettiin siitä ja sitten me oltiin aina hetken päästä, me jotenkin oltiin jonkun yksittäisen nuoren asiassa ja sen auttamisessa. Että mä väitän, että meillä kaikilla on vielä paljon työtä siinä, että me itsekin se jotenkin ymmärretään ja sitten osataan sitä viedä sinne kentän toimijoille ja siihen arkeen. Siinä nousi kuitenkin tämän yhteisöllisen työn ensisijaisuus siis tärkeäksi, ja niinhän se on lainkin mukaan, että se on ensisijainen opiskeluhuollon esimerkiksi toteuttamismuoto on tämä yhteisöllinen työ. Ja sitten myös ne mahdollisuudet, mitä sillä on, että yhteisöllisellä työllä voidaan niin kuin kaikkien lasten ja nuorten voimavaroja vahvistaa, ja myös perheiden. Voidaan tukea niitä, jotka tarvitsee enemmän jotakin, voidaan auttaa niitä lapsia ja nuoria, joilla ei esimerkiksi siellä kodin kehitysympäristössä ole niin paljon tämmöisiä vahvistavia tekijöitä, tai on jotenkin sitä hyvinvointia heikentäviä tekijöitä. Eli se on hyvin, hyvin merkittäviä. Näitä kaikkia aspekteja pitäisi niin kuin miettiä, kun mietitään sitä yhteisöllistä työtä. Tärkeäksi siellä nousi se, että miten sitä johdetaan, ja sehän oli tuossa aamupäivän esityksessäkin tärkeää, että täytyy niin kuin johtajien ymmärtää tämän työn tärkeys, sitoutua siihen, muuten se on aika hankalaa. Ja myös se, että miten siitä tulee sitä yhteistä työtä. Puhuttiin myös osallisuudesta ja siitä, että miten lapset ja nuoret itse voi sitä yhteisöllistä työtä tehdä ja mitä työtä he sitten yleensä tekevät. Me puhuttiin opiskeluhuollosta siellä aika paljon ja todettiin, että nuorten ajatusmaailma ei kuulemma mene niin, että he pohtisivat, että alettaisiko yhteisöllistä opiskeluhuoltoa. Että he ajattelee jotain ihan muuta. He ajattelee, onko koulussa kivaa, viihtyvätkö he siellä, onko kavereita. Lasten ja nuorten näkemyksiä on tähän liittyen kuultu. Meillä on ollut ihan semmoinen puolikas päivä mihin me oltiin kutsuttu nuoria ja kuultiin heidän palautteitansa näistä kouluasioista, sekä tästä yhteisöllisestä työstä että palveluista. Ja aika kovaa tekstiä sieltä tuli ja monenlaista kehittämistarvetta varmasti on. Tästä nimenomaisesta työpajasta, tästä osiosta on kirjoitettu sellainen blogi, joka löytyy sieltä THL:n sivulta, niin kuin nämä kaikki muutkin pajamateriaalit, ja kerrotaan se paikka tuossa myöhemmin. Tässä on hahmotelmaa nyt samalla lailla kuin perhekeskuksesta, niin tästä koulu- ja oppilaitososiosta, mutta tämä on nyt vasta tämmöinen jonkinlainen prototyyppi. Tässä ei vielä, tämä ei ole vielä onnistunut, mutta tämä on nyt tämmöinen versio, jossa on pyritty vähän samanlaiseen rakenteeseen kuin siinä edellisessä, mutta tässä ei vielä näy se yhteisöllinen työ riittävän hyvin, eikä myöskään opettajien rooli, että tämä, älkää vielä tallentako tätä muistinne. Joo. Lokakuun työpajatapaamisessa, työpajapäivässä me käsiteltiin vanhemmuuden ja parisuhteen tukea, tämmöistä varhaista tukea ja hoitoa ja sitten opiskeluhuollon ja perhekeskuksen yhteistyötä ja tässä vanhempien palvelutarpeen arvioinnissa tai tunnistamisessa. Ja ehkä tästä vanhemmuuden ja parisuhteen tuesta, siis tässä perhekeskussuunnitelmassahan on itse asiassa aika tarkastikin annettu jo näitä ikään kuin ydintehtäviä, mutta voisi sanoa sen, että tämä perhekeskuskuva, joka tuossa äsken oli näkyvissä, niin siitä tavallaan voi myös lukea jotakin siitä, että mitkä on ne tahot, joiden oletetaan jatkossa vastaavan niin kuin yhdessä tässä palvelukokonaisuudessa tähän vanhemmuuden tukeen. Ja mä oon itse jotenkin oppinut ajattelemaan tätä perhekeskusta niin, että tämä on lapsen ja lapsuuden tukemista vanhemmuutta vahvistamalla. Ja tämä vanhemmuuden vahvistamisen niin kuin näkökulma tuli myös tässä työpajassa hirveän vahvasti esiin, ja se on nyt tullut mun mielestä näissä aamupäivän puheenvuoroissa. Eli edelleen jotenkin ehkä tämä ajatus siitä, että tai tavoite siitä, että ehkä tämmöistä ongelma- tai oirelähtöisyydestä lähdettäisiin jo ennakoivampaan myönteiseen vanhemmuuden tukemisen
kulttuuriin ja jotenkin tähän perheiden niin kuin omista tarpeista lähtevään niin kuin auttamiseen. Vanhemmuuden tuessa perhekeskuksen ytimen, tavallaan tämän universaalin ytimen, hän muodostaa neuvola, äitiys- ja lastenneuvolapalvelut. Mutta siellä on myös niin kuin vahvana niin kuin visiona rakentaa tätä avointa varhaiskasvatusta, tätä avointa kohtaamispaikkatoimintaa, jossa lapset ja perheet voivat saada tätä tukea myös omalle vanhempana, itselleen niin kuin vanhempana toimimiseen. Mutta tämä perusidea kattavista ja leimaamattomista ja helposti saavutettavista universaalipalveluista niin kuin vanhemmuuden tukena niin on niin kuin se semmoinen yksi ihan ehdoton punainen lanka. Tähän asti tällä hetkellä meillä on siis olemassa jo kunnissa perhekeskuksia, ja aika monissa näissä esimerkiksi tätä vanhemmuuden varhaista tukea neuvolatyössä on vahvistettu lisäämällä niin sanotusti neuvolan perhetyötä, eli tuomalla tätä perhetyön palveluita, tai ehkä niin kuin toisinpäin varhaiskasvatukseen, tai on tuotu perhetyön palveluita. Nyt tässä tavoitteena on jotenkin saada nämä koherentisti ikään kuin yhteen, että et nämä ei ehkä puhuttaisikaan enää neuvolan tai päivähoidon perhetyöstä, vaan ehkä enemmän perhekeskuksen tai peruspalveluiden tai perustason perhetyöstä. Eli lisä- ja erityistukea tarvitsevien perheiden tavoittaminen, ja tämähän on yksi näistä niin kuin isoista niin kuin myöskin päämääristä. No, jos mä sanon vielä siitä, että tämä vanhemmuuden tuessa työpajassa tuli myös esiin se, että tämä palvelukokonaisuuden, kokonaisuus niin tarkoittaa, että myös se vaativampi tuki edellyttää vahvaa osaamista ja myös vahvoja keskenään toisiaan tukevia työyhteisöjä. Joo, perhekeskuksen ja opiskeluhuollon niin kuin yhteistyö on semmoinen, mihin me törmättiin monta kertaa. Ja tässä nyt pohdittiin sitä esimerkiksi vanhempien palvelutarpeen osalta. Mutta muutenkin mä ajattelen, että tässä koko LAPE-työssä, mitä nyt on valmisteltu syksy, ja itse asiassa tämän päivän esityksissäkin jo, niin tämä on vähän semmoinen häilyvä tämä raja, että perhekeskuksen ja tämän koulun opiskeluhuollon välillä, ja se on ehkä ihan toisaalta hyväkin. Meidän täytyy varmaan sitä työstää eteenpäin tämän LAPE-prosessin kuluessa. Tavoitteena on kuitenkin, että palvelut tarjotaan kehitysympäristössä, eli koulussa tarjotaan kouluikäisille palvelut mahdollisimman pitkälle. Järjestetään niitä sitten ihan miten tahansa, että se todella täytyy olla siellä koululla. Ja me pohdittiin esimerkiksi semmoista, että kuinka paljon tätä vanhempien tukea viedään sinne kouluihin. Että jotakin tämmöistä yleistä ikäkauteen liittyvää tukea totta kai, mutta että voisiko kouluilla olla jotain vanhempainryhmiä tai jotain ihan kohdennettuja ryhmiä. Ja mä voin kertoa, että musta tämmöinen hyvä esimerkki tästä on se, että tämä on varmaan niin kuin meidän kehittäjien ongelma tämä, että me pidetään näitä erillä, että eihän se ihmisillä ole mitään väliä, että mikä taho ne palvelut järjestää. Mutta me oltiin pari viikkoa sitten Vantaan Aurinkokivessä tutustumassa. Siellä on semmoinen koulu, missä on neuvola samassa ja päiväkoti ja vaikka mitä iltapäiväkerhot ja musiikkiopetusta ja vaikka mitä koulu, terveydenhuolto, kuraattori, psykologi palvelut. Me eilen juteltiin siitä, niin mä olin sitä mieltä, että se on tosi hieno paikka, että siellä oli järjestetty opiskeluhuolto tosi loistavasti, että se on hyvä esimerkki siitä. Ja Marjatta oli sitä mieltä, että se on tosi hyvä esimerkki perhekeskuksesta. Ja se oli se sama paikka, samat lapset. Ehkä tämä on meidän ongelma, että me jotenkin kategorisoidaan tätä. No 3 minuuttia. Sellaista tästä arvioinnista. Joo, sitten tämä monialainen arviointi on semmoinen aika tärkeä asia, mitä myös työstetään jatkossa sekä varmaan niissä hankkeissa että ikään kuin tämmöisellä valtakunnallisella tasolla. Että sitä käsiteltiin yhdessä pajapäivässä ja sitä on käsitelty paljon tuolla erityispalveluissa, mutta me pohdittiin sitä niin kuin peruspalvelujen näkökulmasta. Ja tuotiin esiin niitä kaikkia eri tilanteita, milloin peruspalveluissa tehdään näitä monialaisia palvelutarpeen arviointeja. Ja niitähän kuuluu ihan neuvola- ja kouluterveydenhuollon näihin määräaikaisiin tarkastuksiin. Eli jatkotyöskentelyssä
pitää varmaan niin kuin pohtia sitä, että miten nämä yhdistetään niihin erityispalvelujen monialaisiin arviointeihin. Eli tavallaan se, että kun se erityispalveluissa tehdään niitä arvioita, niin ne samat lapset on siellä peruspalveluissa jo moneen kertaan olleet tämmöisissä monialaisissa arvioissa, näissä määräaikaisissa tarkastuksissa tai opiskeluhuollon erilaisissa ryhmissä. Joo, ihan lopuksi voisi sanoa tosiaan, eli tästä tulee näkyviin tämä, että miten paljon näistä aukeaa, mutta mä sanon tästä, voisiko sanoa, osallisuudesta. Ja se tärkeä oikeastaan niin kuin viesti oli se, että edistettäessä lasten ja vanhempien osallisuutta, niin meidän on oltava ikään kuin tietoinen niistä esteistä, jotka ehkäisevät tai vaikeuttavat vanhempien niin kuin aitoa mukanaoloa omissa palveluissaan. Ja meidän täytyy olla tietoisia niistä, voisiko sanoa, esteistä tai haasteita, joita lasten osallisuuteen suhteessa vanhempien toimintaan ja jotenkin siihen antamiseen niin liittyy. Ja tämä esteiden raivaaminen on tässä osallisuuden edistämisessä ja niistä tietoiseksi tuleminen kaikkein tärkein. Joo, ihan yhteenvetona tästä pajatyöskentelystä ehkä voi sanoa sen, että niin kuin mä alussa sanoin, että se on auttanut meitä ja se on auttanut teitä. Ja ne ensimmäiset pajathan syksyllä, niiden sisältö vaikutti vielä siihen, että minkälaisiksi nämä projektisuunnitelmat muodostuivat ja sitä kautta myös teidän hakemuksiin. Ja tämä kaikki, mitä on kuultu ja nähty näissä pajoissa, tulee vaikuttamaan myös tietenkin siihen, että minkälaista tukea me THL:stä tarjoamme sitten hankkeelle ja mihin päin niin kuin ohjaamme ja mitä tarpeita me on nyt todettu ja mitä pitää huomioida. Kiitoksia. Kiitoksia. Joo, mä oon Päivi Petrelius, lastensuojelun kehittämispäällikkö THL:stä. Ja Miia Tapiola ja lastenpsykiatri ammatiltani ja tosiaan vieraileva tutkija THL:ssä. Mä oon Minna Kallio, osallisuuden ajasta projektikoordinaattorina ja täällä ehkä vähän asiakkaan äänenä puhumassa. Joo, ja tosiaan yhdessä kerrotaan teille vähän tuosta erityistason ja vaativimman tason yhteisestä työpajaprosessista hyvin, hyvin tiiviisti. Meillä oli vähän erilainen logiikka siinä meidän erityistason palveluiden työpajaprosessissa kuin tuolla matalan kynnyksen puolella, eli me perustettiin tuossa kesän aikana 10 tämmöistä valtakunnallista mallinnustyöryhmää, joissa jokaisessa oli sekä sosiaali- että terveydenhuollon ammattilaisia, kokemusasiantuntijoita, niin, tämmöisellä joukolla ja tutkijoita osassa ryhmistä. Ja nämä 10 ryhmää työskenteli tämmöisen pitkän prosessin. He aloitti kesäkuun puolivälissä ja sitten me päätettiin joulukuun puolivälissä. Ja tavoitteena oli tietyistä 10 teemasta tuottaa tällaiset ikään kuin mallinnusraportit, syventää näitä projektisuunnitelmia, tuottaa tavallaan tietoa tämän maakunnallisen muutostyön tueksi ja tuottaa kuvauksia uudella tavalla toimivista integroiduista palveluista. Ja tässä mallinnustyössä hyödynnettiin tosiaan sekä kehittämistietoa, tutkimustietoa että kokemusasiantuntijoiden tietoa. Ja pyrittiin siihen, että saadaan jo tässä syksyn aikana laajasti eri maakunnista ja eri puolilta maata myös sellainen tehdystä kehittämistyöstä koostunut tieto tähän mallinnustyöskentelyyn evääksi. Ja lastensuojelun osalta yritettiin myös paikantaa vaikuttavuuden elementtiä. Teetettiin muun muassa tällaisia kaksi kansainvälistä tutkimuskatsausta sijaishuollon vaikuttavuudesta, josta meillä puuttuu paljon tietoa ja on hyvin vähän tutkimusta suomalaisesta sijaishuollosta. Ja tosiaan nämä mallinnusraportit niin on nyt vielä tämmöisessä ehdotus- ja esitysvaiheessa, eli teille on jaettu sinne pöytien päihin semmoinen paperipumaska, jonka otsikkona on LAPEn muutosohjelma erityis- ja vaativan tason työpajaprosessin tuotoksia syksy 2006, niin tähän paperiin on nyt sitten hyvin kootusti yritetty joitakin nostoja sitten näistä laajoista syksyn töistä koota. Ja tosiaan lukekaa niitä nyt sitten sillä tavalla vielä varauksella, että nämä käyvät vielä semmoisen hyväksyntäprosessin läpi tuolla
ministeriössä ja katsotaan sitten, että mitä niihin lopullisiin raportteihin tulee. Mutta nyt mä annan puheenvuoron Minnalle, joka on ollut meillä mukana tuomassa paitsi oman asiantuntemuksensa, niin myös nuorten verkostojen yhdyshenkilönä olet toiminut siinä meidän prosessissa. Niin kerro sä tuosta syksystä omasta näkökulmasta. Yes. Oliko se? Joo, tosiaan. Mä yritän hirveän nopeasti ja tiiviisti. Mulle annettiin 3 minuuttia tähän aikaan, niin mä en ihan hirveästi, ei haluaisin kauheasti avata näitä, mutta tavallaan ehkä se, mitä mä nyt tulin kertomaan, niin tavallaan mitä ollaan opittu. Elikkä osallisuushan on tosiaan yksi kivijalkoja koko LAPE-hankkeelle ja se oli kaikkien maakuntien vaatimuksena. Ja haluaisin nyt ehkä kertoa sen, että mitä me ollaan nyt tehty, että mitä ei kannata toistaa ja mitä kannattaa toistaa. Eli tosiaan se, mitä meillä oli tosiaan, meillä oli nuoria ja sitten meillä oli aikuisia, että oli vanhempia ja, anteeksi, vähän flunssaa meillä olla, eli vanhempia ja sitten muita, muita palvelun käyttäjiä. Että meillä on ollut niin kuin laidasta laitaan asiakkaita ja semmoinen yksi hyvin voimakas viesti, mikä sieltä nousee, niin on se, että kokemusasiantuntijoiden käyttö on vakiinnutettava rakenteisiin. Eli se, että mitä me ollaan nyt tehty, on erittäin hyvä alku, mutta se ei riitä. Eli tämän pitää aidosti olla niissä rakenteissa, jolloin asiakkaiden osallisuus ei ole semmoista pientä puuhastelua, mitä me tehdään, kun meillä on aikaa. Vaan silloin se on oikeasti siellä niin kuin ihan lapsen oikeuksien sopimuksenkin mukaan osallisuus on ihmisoikeus myös. Ja tavallaan voidaan puhua joko kokemusasiantuntijuudesta tai sitten ehkä tällainen vähän helpommin avattava, eli tämmöinen jaettu ja avoin asiantuntijuus, mikä sitten taas tarkoittaa sitä, että ei pelkästään niin kuin asiakkailla ei ole kaikki tieto, eikä ole pelkästään työntekijöillä. Eli tällöin, kun me avataan sitä molempien tietoutta ja kokemuksia, niin me päästään niin kuin yhdessä semmoiseen helppoon, ei välttämättä helppoon, mutta yhteisymmärrykseen siitä, että miten me päästään helpommin eteenpäin asioissa. Ja silloin, kun se on aitoa ja avointa, niin se antaa myös asiakkaalle sellaisen kokemuksen, että okei, mun kannattaa olla tässä mukana, tästä on hyötyä. Ja se ei ole silloin pelkästään, en nyt halua sanoa hyväksikäyttöä, mutta semmoista niin kuin, ei pelkästään ammenneta sitä tietoa ja käytetä sitä niin kuin pelkästään palvelun kannalta järkeviin toimintoihin. Sitten täytyy, yksi mikä herätti paljon keskustelua, niin on se, että miten erotetaan niin kuin osallisuus, mitä kaikkea se tarkoittaa. Et jokaisella ihmisellä ja asiakkaalla on oikeus omiin asioihin, ja sitä ei voida millään tavalla poistaa. Ja sitten on niin kuin palvelun käyttäjiä, jotka haluaa osallistua palveluiden kehittämiseen. Kumpikaan ei korvaa toisiaan, vaan ne kulkee rinnakkain, mutta niillä on myös niin kuin yhtenäisyys. Jos sä oot pystynyt osallistumaan sun omiin asioihin, sua ehkä kiinnostaa enemmän kehittää niitä palveluita. Ja toisaalta, jos sä oot saanut palveluiden kehittämisestä hyvän kokemuksen, niin sä ehkä osaat myös niin kuin eri tavalla osallistua niihin omiin asioihin. Yksi tämmöinen, minkä mä ajattelin, että on LAPElle hyvin tärkeä osa, ja ylipäätään hankkeelle, eli kustannustehokkuus. Eli käyttämällä asiakkaita ja ottamalla ne siihen kehittämiseen mukaan, niin me oikeasti säästetään, koska me ei käytetä työvoimaa ja resursseja tekemällä palveluita, mitkä asiakkaiden mielestä on huonoja. Ja silloin se on myös kehittäminen pysyy mielekkäänä, koska me tiedetään, että ne asiakkaat haluaa käyttää niitä. Että me ei olla keksitty pyörää uudestaan sen takia, että asiakkaat toteavat, että ei me tarvita tämmöistä. Ja sitten yksi mikä niin kuin nousi, että meilläkin oli omat ongelmamme tässä prosessissa asiakkaiden kanssa, että mekin ollaan tätä opeteltu tässä koko ajan, niin toiminnan ja asiakkaiden ja kokemusasiantuntijoiden käytön täytyy olla eettistä. Että me ei voida tehdä, niin kuin mä tuossa alkuun sanoin, niin ei voida vaan hyväksi käyttää. Ja siihen yksi, mitä me ollaan tehty, niin me ollaan siis maksettu palkkia näille, koska se on ihan yhtä lailla heiltä ammattitaitoa vaativaa ja heidän niin kuin aikansa vievää, mitä se on työntekijöillekin, jotka sinne prosesseihin osallistuu. Ja tavallaan täytyy siihen, että kun te lähdette maakunnissa tekemään kokemusasiantuntijatoimintaa,
niin siinä täytyy olla tietynlaiset pelisäännöt. Eli esimerkiksi se, että ei voida asiakkaalle luvata jotain, mitä ei tule tapahtumaan. Siihen on siis tehty niin kuin mielellään sekä THL että meidän toiminta ja siis nuorten kokemusasiantuntijaverkosto on laaja ympäri Suomen. Eli kaikilla on se kokemus, että pystytään niin kuin mielellään auttaan siinä tavallaan sen rakenteen tekemisessä. Se vaatii miettimistä, mutta se ei ole vaikeaa, eikä se ole hankalaa, eikä se ole mahdotonta tehdä. Et mä kyllä niin kuin suosittelen kaikille maakunnille sen rakenteen luomista, mutta sitä tosiaan ei voida myöskään ihan tuosta noin vaan kasata. Eli me ei voida pyytää vaan asiakkaita tähän, että no hei, tulkaa miettimään. Et siinä pitää tietynlaiset rakenteet olla. Et sitä ollaan tässä syksyn aikana nyt niin kuin paljon mietitty, että miten se saadaan toimimaan parhaiten. Mutta varmaan mun 3 minuuttia alkaa olla täynnä, niin mä luovutan puheenvuoron. Sanon vaan lyhyen kommentin, että Minna tulee jatkamaan meillä koko tämän LAPE-hankkeen loppuun yhtenä meidän kokemusasiantuntijayhteistyökumppanina, ja Minnaan saa yhteyden ottamalla yhteyttä THL:ään. Eli todella osallisuuden aika ja muut verkoston jäsenet voi auttaa sitten näiden kokemusasiantuntijarakenteiden suunnittelussa yksittäisiä maakuntia. Kiitos. Hyvä. Mäkin tosiaan yritän tiiviisti tästä meidän työpajaprosessista. Alun perin oli 35 dia, mutta on nyt sitten 3 minuuttia minäkin tiivistänyt näitä asioita. Mä tulin mukaan siinä vaiheessa, kun oltiin jo hyvin pitkällä työpajaprosessissa, että tuolla lokamarraskuussa, ja oikeastaan varmaan se alkukankeus oli jo ohitettu ja näytti jo siltä, että siellä aletaan ihan oikeasti saada asioita eteenpäin, ja ajattelin, siltä se vaikutti, ja siellä oli ammattilaisia ja osaajia ja tosiaan kokemusasiantuntijoiden viesti oli jotenkin se lastenpsykiatrin korvaan, se oli jotenkin kivaa kuultavaa. Mut meidän ideana oli tosiaan monialaisen arvioinnin kehittäminen sillä tapaa, että me pystyttäisiin näistä meidän, mitä tuolta tuli, tällaisia linnoituksia ja linnoja, niin jotenkin viemään niin päin, että me saataisiin erityistason palveluita tuotua sinne etulinjaan. Et se on ollut koko ajan tämmöinen meidän suuri idea, joka tässä on kulkenut läpi tämän työpajaprosessin, ja yhdessä yritetty miettiä, että mitä ne keinot sitten tulisi jatkossa olemaan. Ja mä kuuntelin tässä, että Lapin malli digitalisaation hyödyntämisestä, niin vau, se on tosiaan jotakin semmoista hienoa, joka varmaan maakuntarakenne on tehnyt sen välttämättömäksi sen kehittämisen. Ja sitten mietittiin näitä hallinnon rajojen ylittämisiä, eli millä tavoin me sitten pystytään yhtä aikaa sovittamaan palveluja niille perheille, joissa sitten tarvitaan tiimityötä näiden vaativamman palvelujen suhteen ja erityistason palvelujen suhteen. Ja erityispalveluthan on ajateltu näin, että olisi tuolla maakunnissa, ja vaativin osaaminen sitten olisi näillä viidellä yhteistyöalueella, jotka on yliopistosairaalapiirien ympärille rakentuneita. Ja tämä on tietenkin tärkeä asia, että samalla tavoin asiakkaat tulee sitten palvelluksi riippumatta siitä, että missä kohti yliopistosairaalan alue sijaitsee. Eli tuolla erityispalveluissa mietittiin vastuunjakoa ja palveluihin ohjautumisen perusteita ja konsultaatiotarpeita, ja tosiaan tätä vaativan ja matalan kynnyksen palvelujen välistä, millä tavoin yhtä aikaa palvella matalaa kynnystä ja toisaalta sitten olla linkki sinne vaativien suuntaan. Ja sitten tuolla OT-asioissa niin yritettiin ihan oikeasti miettiä, että millä rakenteella tätä työtä tulevaisuudessa tehdään, ja se on kyllä vielä aika haaste, mutta siitä on hyvä jatkaa. Ja tässä meidän arvioinnin oikeastaan tämä taisi tulla siellä perhekuntoutuksen työpajaprosessissa, lähti nousemaan tämmöinen esiin, että meillä tehdään tosiaan näitä monitoimiaisia arviointeja, ja tuli tuolta neuvolatasolla tehdään, varmaan mä ajattelen, että koulussakin tehdään koulun sisällä enää erilaisia monitoimiaisia arviointeja, ja
se pitää olla tietyllä tapaa tietysti niin, että koko perhe ja elämäntilanne tulisi hyvällä tavalla niin huomioiduksi, että siitä tosiaan saatettaisiin saada sellainen jatkumo, joka sitten sitä tarinaa ei tarvitsisi aloittaa aina uudelleen, vaan jotenkin tämä meidän järjestelmä soisi sen mahdollisuuden, että se tieto, jonka olet jo kerran kertonut, niin sun ei tarvitse sitä aina uudelleen aloittaa. Ja me rakenneltiin tätä niin, että tietysti tämä jotenkin tämä normaali perustason palvelu, joka tuolla kulkee alhaalla sinisenä, niin se on ikään kuin näin ajatellen, että se on 100% tarjolla olevaa palvelua. Ja nämä palvelut nyt jatkuu koko lapsiperheajan. Ja sitten kun niitä isompia ongelmia eteen tulee, niin sitten voi ajatella, että tarvitaan tämmöinen kutsua koolle monitoimijaisen arvioinnin työryhmä, jossa tehdään tosiaan palvelusuunnitelma, nimetään vastuutiimi ja mietitään, että ketkä tässä tukiprosessi lähtee kulkemaan mukana. Ja siihen voi tulla tietyn aikaa tämmöinen perheen arjen kannattelu, lähituen prosessi. Voi ajatella, että perhetyöntekijä tarvitaan siihen mukaan. Sitten voi olla tilanne, jossa tarvitaan lastensuojelullista apua tietyn pätkän. Ja voi olla, että tarvitaan lastenpsykiatrinen terapiajakso tai somaattinen jakso. Ja sitten voi olla, että perheessä äiti tarvitsee jonkun pätkän vaikka osastohoitoa, psykiatrista hoitoa. Ja taloudellinen tuki sitten joutaan taas miettimään, mutta niin, että tämä täytyisi nyt olla niin, että perhe ei tosiaan näytä luukuilta toisille hypi, vaan tämä on yhden luukun periaatteella toimivaa ja jatkossa niin, että vaan perheen ei tarvitsisi miettiä, että mihin palveluun hän on tullut, vaan järjestelmä hoitaa tämän. Ja tässä prosessissa sitten monitoimijainen vastuutiimi tulee sitten aina arvioimaan ja seuraamaan perheen tilannetta ja tukea. Ja kuulin, että aika meinaa mennä ohi. Mä oon päässyt vasta yhteen dian. Mutta tarkoitus on tietysti niin, että tämä tiimi, joka on vastuulleen tämän ottanut, niin ei siitä sitten häviä ennen kuin tilanne on ratkaistu. Että jotenkin näin vastuuta ei paeta, vaan ollaan mukana. Ja tarvittaessa voidaan tuolta sitten yhteistyöalueelta saada tukea osaamista vaativien palveluista tai sitten maakunnallista tukea tosiaan niin, että ne on helposti saatavina. Ja tuolla ylhäällä tosiaan tuo johto tarvitaan tähän, jotta tämä asia toimii niin, että ei sitä tarvitse tavallaan työntekijän enää miettiä, että kenen budjetille nyt mennään, vaan tämä olisi enemmän semmoista lapsibudjetointia yhden perheen kohdalla mietittyä. Kyllä mä ajattelen, että näiden perheiden, jotka näihin arvioprosesseihin lähtee, niin varmaan on niitä, jotka liittyy siihen, että ovat 10% joukossa, jotka tulee tarvitsemaan pitkällistä tukea. Ja tässä on tosiaan tämä monitoimijainen arvioinnin viitekehys ja siellä lapsi, aikuinen ja vanhempi, lapsi ja tukeva aikuinen siellä keskiössä. Ja tämä on tosiaan monitoimijaisen arvioinnin työryhmän tuotoksessa esitettynä. Ja kyllä mä ajattelen, että tämä yhdistää hyvin ihan tätä sivistyskoulupuolta kuin myös jotenkin meidän terveydenhuollon sosiaalipuolen viitekehyksiä. Ja tämä on nyt tällainen ajatus siitä, että meillä on tosiaan tämmöinen matalan kynnyksen palveluissa kulkeva perhe, laivamiehistöinen, joka tavoitteena tietenkin on, että perhe itse kantaa arjen vastuun ja jokainenhan meistä haluaa olla oman laivansa kapteeni ja ohjata laivaansa. Mutta niin, että tarvittaessa siellä on sitten miehistöä tukena, eli sieltä voidaan, tai miehistö otetaan avuksi laivassa. Ja sitten jos tulee isompi ongelma, niin sitten voidaan ajatella, että tarvitaan tuollainen luotsi, joka pystyisi kuljettamaan tätä perhettä sitten oikeaan turvasatamaan. Ja tämä luotsi olisi sellainen, joka voisi kulkea tuolta ihan ajatellen niin, että se tulisi tuolta vaativammankin tason palveluista ja erityistason palveluista.
Joo, eli näitä voitte ihailla vielä lisää, mutta nyt mä kuulin, että mun osuus on ohi. Kauhea taistelu puhetilasta. Joo, mä halusin tästä vähän vielä sanoa lopuksi jotain lastensuojelusta. Tässä on nyt otettu tämmöinen hobitti-metafora tähän. Mä en nyt muista hänen nimeään, mutta hänellä on kädessä tämmöinen arkkikivi. Ja jotenkin tämä arkkikivi on tavallaan, niin kuin, voisi olla sellaisen symboli, että on tärkeää katsoa asioita jotenkin systeemisesti ja löytää se kulmakivi, jota muuttamalla monet muut asiat muuttuu. Ja tämä kulmakivi on jotenkin meille lastensuojelun näkökulmasta tässä LAPEssa tällaisia asioita. Eli me jotenkin ajatellaan, että jotta me saataisiin lastensuojelu kuntoon, niin palvelujärjestelmää pitää uudistaa kokonaisuutena. Eli tavallaan tarvitaan sitä helikopteriperspektiiviä, jossa johto katsoo, että mitä pitää tehdä ja millä voimavaroilla missäkin kohtaa palvelujärjestelmää, jotta jokainen lapsi saa apua. Ja toinen tämän arkikiven ydin on tämä monialainen johto, johtaminen, josta on paljon puhuttu. Perustason vahvistamisesta puhuinkin jo. Mutta sitten ehkä lastensuojelun näkökulmasta me ollaan vielä haluttu tätä arkikiveä avata näin, että lastensuojelussa oikeastaan kaikki riippuu siitä, miten hyvää se on se lapsen asioista vastaava sosiaalityö. Ja kun mietitään lastensuojelun palvelujärjestelmää meidän tämänhetkisessä Suomessa, niin juuri se lastensuojelun sosiaalityö on kaikista pahimmassa pulassa. Laitoksista osa toimii ihan hienosti, perhekuntoutuksessa on paljon laadukkaita yksiköitä, perhetyötä tehdään ihan hienosti, mutta avohuollon sosiaalityö, ehkä myös sijaishuollon sosiaalityö on pulassa. Ja sen takia me ollaan haluttu tässä lastensuojelun kehittämisessä ottaa aivan keskeiseen ytimeen tämä lastensuojelun sosiaalityön ahdinkotilan poistaminen. Ja mä nopeasti avaan tästä nämä asiat. Me haluttaisiin, että tämän LAPE-muutoksen jälkeen sosiaalityö voisi toimia niin, että lapsen asioista vastaava työntekijä oikeasti pystyy kuulemaan lasta ja tapaamaan häntä riittävästi ja toistuvasti. Ja se toisi nämä lapsen kokemukset sinne työskentelyn ytimeen. Näin ei tällä hetkellä voida toimia, koska sosiaalityöntekijöillä ei ole aikaa. Lapsi ja koko perhe saavat nopeasti apua ja kokevat voivansa vaikuttaa tähän lastensuojelun tavoitteisiin, tuen muotoihin ja työskentelyyn. Näinkään ei valitettavasti tällä hetkellä voida toimia. Me tarvitaan tähän muutos. Moniammatillinen tuki pitää saada lastensuojelun asiakkaan oleville lapsille ja perheille paljon nykyistä intensiivisemmin. Lastenpsykiatriassa on lääkäreiden ja sairaanhoitajien tukena toimintaterapeutit ja psykologit ja moniammatillinen tiimi. Lastensuojelu toimii sosiaalihuollon osaamisen varassa ja jää helposti yksin. Nämä integratiiviset rakenteet todella tarvitaan lastensuojeluunkin. Jos me päästäisiin toimimaan näin, niin ihan varmasti huostaanottojen ja sijoitusten tarve saataisiin vähenemään. Niin kauan kuin lapsen asioista vastaava sosiaalityöntekijä ei voi olla varma siitä, että lapsi on kotona asuen turvassa, niin kauan meidän sijoitukset ei vähene. Ja sen takia se avohuollon sosiaalityö pitää saada, sille pitää saada raivattua tilaa ja se todella vaatii sitä systeemistä muutosta. Erittäin iso kipukohta, johon Mikko Oranenkin viittasi meidän yhdessä syksyn työpajassa, on tämä, että kun lapsi sijoitetaan, niin saattaa olla, että hänet sijoitetaan 7 kertaa uudestaan. Mä oon kuullut tapauksista, jossa lapsi on 11 kertaa, ollut 11 eri sijoituspaikassa. Lapsen sijaishuollon polku pitää myös saada eheytymään ja siinäkin se sosiaalityö eli se lapsen asioista vastaavan työntekijän panos on ihan oleellinen. Ja mä sanon, että jotta lapsen oikeudet saadaan toteutumaan myös niille 115 000 lastensuojeluasiakaslapsille, niin me tarvitaan tällainen muutos, vaikka se vähän maksaisikin ensin, mutta se säästää sitten. Kiitos. Kiitoksia paljon todella tiivistä esityksistä. Voidaan ihan ottaa lyhyt joku puheenvuoro tähän väliin. Lea Pulkkinen, ole hyvä. Kiitos, hienoja asioita. Näistä kulmakivistä oli tuossa lopussa puhetta. Ja mä oon miettinyt kovasti sitä, kun tämä ohjelman nimi on Lasten ja perheiden palveluiden muutosohjelma, että voitaisinko mä jotenkin päästä vähän eroon tästä palvelusanasta, koska se edustaa hiukan semmoista vanhakantaista yhteiskuntakäsitystä. Ja minusta tässä tämä Minna Kallion puheenvuorossa tuli tämä nykyaikainen tai moderni tai tulevaisuuden yhteiskunta, joka on tämä co-creation yhteiskunta, ja jossa on se olennainen ero, että silloin kun me puhumme palveluyhteiskunnasta, niin me kategorioidaan ne, jotka ovat asiantuntijoita ja
ja ne, jotka käyttää näitä palveluja. Ja kuitenkin aika paljon lasten ja perheiden elämässä on asioita, jotka eivät niin kuin vaadi tätä asetelmaa, vaan jossa voisi olla tämmöinen co-creation, yhdessä luominen, yhdessä tekeminen, jossa myöskin ne työntekijät oppii näiltä henkilöiltä, joita he sitten myöskin, joille he tarjoavat näitä palveluja silloin, kun perhevoimavarat eivät tavallaan riitä. Että vähän jäsennettäisiin sitä. Minusta oli hyvä siinä Kainuun esityksessä, kun siinä puhuttiin tästä perhekeskustoimintamallista. Se toiminta on niin kuin neutraalimpi. Kun me puhutaan perhekeskuspalveluista, niin se jo rajaa sen. Ja tämä oli hieno analyysi tästä lasten sijaishuollosta, siis huostaanotosta. Mutta tätä voidaan varmaan siinä miettiä vähän yleisemminkin. Viittaan vaan Sharmerin analyyseihin näistä yhteiskuntarakenteista. Siitä saa semmoista teoreettista pohjaa tähän. Hyvä. Kiitos. Tuo on tärkeä näkökulma ja laitetaan korvan taksi ja mietitään. Ja yksi näkökulma ihan tästä, tässä kun puhuttiin tästä yhteisestä arvioinnista, niin meidän täytyy myös miettiä sitä, että tässä LAPE-suunnitelmissa yksi tavoitehan oli, että mitä me ollaan nyt puhuttu, että yhteinen lapsi, yhteinen suunnitelma tai yksi lapsi, yksi suunnitelma. Niin oikeastaan meidän täytyisi täydentää sitä, että yhteinen lapsi, yhteinen arviointi, yhteinen suunnitelma tässä eri viranomaistyössä, sote- ja sivistysrajat ylittäen. Mutta mä luulen, että aika on nyt sillä lailla niukka, että meidän täytyy... Jukalla oli joku. Onko se lyhyt? Hyvä. Sano se. Joo, kiitos. Siis tämä on... Sen verran Minnalle haluan sanoa, että hienoa, kun otitte esiin ja nämä rakenteet, koska meillä on sanoja kuin osallisuus, tai että me otetaan kokemusasiantuntijat mukaan, niin se ei itsestään tarkoita, että syntyy osallisuuden kokemusta. Ja oli mahdollisuus lastensuojelupäivillä käydä Elävässä kirjastossa ja kysyin heiltä tästä asiasta. Ja he kertoivat juuri saman jutun, että jos heitä käytetään lypsevinä lehminä tai